Okei, morjens, ei vetänä. Tässä videossa me pelataan Aura Trioa ja toi eka paikka meni vähän pilalle ja ei maha mitään. Minkä kans Juha, miksi sä sen tapaat? Vahingossa ammuin. Siltä ois saatu, vaikka jos sille ois puhunut, niin vaikka lekees Pasiin. Juha, se oli hiljaa. Mua lähtee paettamaan sen kanssa. Juha, puhu, 1v1, tuu 1v1. Tuu 1v1, kun mä saan sun tällä keskaampi, jos mä voitais. Okei. Alue on kaukana, lähetäänkö sinne? Onpa erittäin kaukana. Minä palaan tänään. Kyllä tää areena on hyvää pelimuoto. On se paremmin kuin joku trio. No mulla on ihan ok asset. Kuuluuks mun ääni hyvin? Tuulu. Joo. Mun aseet on mennyt niemen alapuolesta. Ok. Okay. Mä oikeesti vaan pelkkää vihreetä. Mulla on, no, mulla on sininen, vihreä, sininen. Hei, mennään noille tuppleille. Mulla on sininen, vihreä. Mulla on sininen, vihreä. Lähetäänkö noille tuppleille? Täällä oli kolme melkein testiä. Sinne on jonkun verran matkaa. Mutta se on sininen AR, nyt on pelkkää sinistä. Joo, kiva. No joo, sulla on ihan hyvät luutit. No kyllä tekin saatte kohta. Johta. Tää vietää putki. En tiiä. Tää vei tänne tota vauhti. No menepä takaisin. No nyt se täällä. Tämä vie sitten, tää vauhti se vie tänne. Mistä pääsee sinne majakalle. Niin tuota. Tulkaa mun venneen kyytiin, koska. Oota, mä ensin tuon tän majaan. Hies, tässä on bounty-talo, tässä on bounty-talo. Te ootte lapsia, niin teidän pitää olla isän kiinni. Sinä kuulas tätä hiiliä. Isäukko. Oi. No isäukko! Tulkaa kyytiin. No tulee ihan itee kyytiin. Minulla on auto, minä lähden täällä. Se ois moro. No moro. Jotain hyvää luuttia, Täällä on sininen AR, Täällä on sininen AR ja sininen makesift. Joo, leikin stinkkipovi. Nyt on kyllä Villellä. Ja täällä on vaikka mitä, tulkaa kahta. Täällä on täydet chatit. No en mä sinne ehkä nyt. No Juha tulee. No Juha nyt tulee ihan vaikka 300 kilometrin päästä. Mä menen nyt sinne veden alle piiloon. Eiks täällä oo käyty? Jes, täällä oo käyty. Ville, miks toi on ilmassa toi? Kuinka paljon teillä on auto-osia? 3. Ville, miks toi meiksit jo? 3. Paljon tolla on Juhalla? 0. Sampa, mä tarvitsisin oikeesti tätä noin, jos sulla olisi ollut 4 ja se olisi voinut antaa ne. Haluatko vielä infanty? Juha, tuu katto. Juu! Tää ei mä tarvitse, mulla on toi povi. No siihen nyt jää, jos Juha ei ota sitä, niin infanty. Juha, tuu katto, mitä mä duunaan täällä. Sampa, mä oon veden alla. Vai pitäisikö mulla ottaa toi infanto ehkä aarreksi? Mä otan toi infanto aarreksi. Nyt mulla on legee. Kato Juha mua. Ai siis otatko sinä Juha tämä infanto? En ota. Joo, no mulla on nyt niinku legee epikäti. Hei Juha, onko povikutia? Ei oo, 0, pyöreät 0. Ville, sulla tuskin on parempia luutteja kuin mulla. No mulla on sininen make, sininen aarre ja legee popi. Lege infanty, epic passi ja epic pesari. No joo. Mulla on pelkkää sinistä vaan. Sit Sampo, voitatko niitä auto-osia? Joo, no tulee tänne. Luutetaan täällä vähän. Lähetään mun suhti on toi. Joo, ota. Sulla on varmaan huonommat luudit näissä. Saat. Sampo, onks sulla poviikutia myös? Joo, merkkana.
Ei oo kotia. Voi vitsi. Paljon onko bovin kotia? Tossa on 6 löytynyt. Joo, tuo on paljon. Tuo on jo iso plussa. Ja toisetkin 6 on täällä. Sampo jätti ammuboksi avaamatta tänne. No. Se oli niin ystävällinen. Enpä oo katsellu ammubokseja. On ihan tärkeitä areena. 250 ARN ammoa, eli 200-500 ARN ammoa. Mulla on 219, Ville täällä on taas 6 ammoa. Ui jumala. Mulla on 113. Sitten mulla on näin täynnä. Niin. Toxic EV, come here. Toxic EV. Niinku mun serkku sanoo, että mä oon luutti keisari. Semmonen sä ootkin. No niin on. Mulla on oikeesti, mulla on hyvä tuuri luuteessa nykyään. No joo, ei nää munkaan luutit oo mitään hirveä huonoa. Hei, säättekääpä sille Matilla yksi auto-osa mulle ostettavaksi. Joo, en mä en tee. Mulla on muuten 2 auto-osaa sulla. Ui juu, mun tarvitsee yhden. Mä tarvii skarrin, mä sain skarrin. Täällä on se. Ville oot, sä oot siellä asti. No niin mitäköhän tehtävää tää perhonen duunaa nytten niinku? Mun niin raihankin. En mä tiiä. Perhonen. Joo, mä seuraan tää perhosta. Joo, seuraan perhosta. Perhonen. Ai niin, mä oon tehny se ite, mut mä en muista, että mitä... Perhonen, mitä te duunaat? Puota nyt, kiitos. Mulla on 19 noita animal bonesseja. Joo, mä seuraan tätä perhosta. Juha seuraa iso eeminejä. Mennään alueelle. Tää tehtävä oikeesti oli sellainen, että mun piti vaan seurata tätä. Niin, mutta sä sait sille Agent Jonesille jotain taas jotain muuta. No noista saa noista perhosjutuista sille. Mitä viiliä teillä? Mulla on 3 istoa 6 miljoa. Eiku joo, kato, nää on niitä sen riftiassen palasia. Ok. Mullakin on 3 istoa 6 miljoa. Mulla on stinkkipopi, niin kyllä lähtee vihut ihan huonolla. Samuli vähän, eiku, Ville vähän stinkittää. Juha, siinä on sulla sininen makeshift siellä. Mulla on jo. Tuolla jossain paitotta. Mitä, mistä sinä sen tiedät? No Juha, ootko sinä kuulla? Joo, tuolla oikeesti on äijä. Sinne kuoli no, joku. Ne on sillä tornit. No joo, sillä on placement-pelaajat. Eikö, no eikä ollut. Oo, kun ne fightaa siellä, niin ei oo placement. Joo, ne lähti menemään, Älä Juha, räjäyttelee! Lähti menemään, porankko. Ne lähti. Ei kun ne tuli takaisin, ne meni takaisin. Joku liivas tuolta, eikö? Tai se paljon Eikä liivannut, kun sai haulikosta. 53, siellähän ei hiilaa mulle. Hei, ottakaa, poratkaa. Poratkaa, no minä porran varmaan sitten pesarilla. No poraa! Mä yritän saa poviituksen siihen. Joo, se onkin. No mä kierrän tästä takkaa vielä. Mä vähän vaikka, joo. Tuu nyt silti tänne. Jotenkin, että me ei tarvita ihan yksin. Ei hemmetti, justi se oli tää. Yritä puottaa sitä. No nyt jos sä saat kuolet, niin sä oot Sherlockinen. Siinä on vihu varo. En on! Aivan potti. Jäi, tää ei ees ollut ton tiimiä. Porossa selkää. Joo. Olisiko niinku apu ihan mukava? No mä oon tässä. Hyvä. Mä hiilaan. Missä tää vihu on? Toi hiilaa stinkellä. Tuolla se hiilailee. Ei hiila pitkään. No yritä stinkittää se. No kun mä eikö se on tässä mun vieressä? Mä oon tässä tuossa. Kaikilta päivän SMGllä. Tää pääsi jotenkin vielä karkuun. No niin. Mä oon menkää. Joo, tää hiilaa täällä taas. Mun pitää hiilata. Joo, tääkin hiilaa. Joo. Tää meskittiä, no nyt tää meskittiä. Yes.
Siis täällä olis Kari, nyt on tää veneen luudatti. Joo. Tuolla! Lähetään tällä tornilla! Joo. Mä vahingossa meinasin ampua niitä haulikolla. Koska me pääsään tällä niitä karkuun ihan hyvin. Mä menen tässä yhden pikaari. Mä karkuun niitä lähetään. Mennään vaan niitten niskaan. Oottakee, kun mä yritän tulla. Täällä on ihan hirveästi raksaa täällä ylhäällä, jos haluatte. Tuolla nyt tapellaan. Tuolla... No on kyllä enemmän placement-pellaaja kuin tappelija. Ainakin vähän näyttää. Tässäkin on tää luukki. Hitto, on 72 povilla. Joo, täällä on vähän luukkia sitten. Mä vedän tois nurppi. Vedän tois nurppikala. Ja anna toinen minulla. Anna toinen mulla. Mä voisin ottaa toi innupäin. Ei hitsi, kun sä viskasit sen suoraan tuohon. Ei hitsi, mun pesaari. Juha, otat tuon tuon skarria. En mä otin infanti. Aa, no minä voin ottaa sit sen skarri. Mä vedän tässä urkkutala. Ville, etkö sä lähtenyt? Et? En. No on ihan ilmaisia tuolla, no on ihan ilmaisia tuolla. Joo. Tuonne vitosta ihan hirveesti! Vitosta aivan hirveesti! Ne kaikki on aivan yksi niinko. Puskemaan. Ne kaikki on ihan yksi. Mä heittäisin kaikkia varmaan 50 valakeita. Mä heittäisin oikeesti kaikki ihan hirveesti. Aikaa menkää vaan tormiin. Ne on maailman luvempia, ne on oikeesti ihan... Mennään alueelle. Missä ne on? Tuossa. Tuossa. Ne on tässä boksissa, ne on aivan loveja, ne on niin loveja. Mennään tänne kukkulalle. Tuka tänne. No mä oon tässä. Ei ku A. No mä oon tällä sivuutmalla. Jäi. Yes. Hitä täs vito. Näin kuole vaan tähän stinkkiin. No niin. Yes. Mulla on vasta yksi tappo, kun mä en oo hirveesti saanut näitä. Kun... No ei oo mulla. Pikkasen. Mä vedin näin tätä valkeita ihan oikeesti 100 miin. Mä vedin noin. Siis aivan näällä hirveesti. Nää oli hakenut sen skarrin tuolta tai joku kone, että ne oli tappanut. Hei, kiivetä tätä portata pitkin tonne. Ok. Millä mua pitkällä? Vai ollaanko alueella? Vai ollaanko alueella vaan? Joo. Mennään niinku tuohon. Ok. Joo. Rakennetaan siihen jotain. Mulla on 20 auto-ossa. Kukaan varmaan tarvii auto-osia, että ei sitä vaan tarvii. En. Mulla on 20 auto. Mulla on 18, niin en. Mulla on 2 auto. No Juha, kannata se sun make sitten upgradeata. Niin muuten. No niin, pikkasen mennyt. 18 auto. Tässä on legi infantti. Niin on, kun mä droppasin sen. Mulla on no, kahtelen tätä tornista noita mihin. Kun mä otin skarri. Tää torni on muuten opata alueella. Juha, ota toi markkeri poikke. Tää tornihan on oikeastaan alueella. Jos sä vielä edittaat jonkun meistä alaa tästä, niin... Mihin sä nyt lähet, Ville? Mä oon tässä näin. Joo. Tuolla taitaa olla noin loput vihut. Niin ne on siinä sellaisella. Jos tästä tulee voitto, niin tää oikeesti siis... Mä heittäisin tonne tota... Ette uskoko, jos olisitte nähnyt ton mun näytöstä, kuinka paljon ne otti vitosta. No joo. Mut kun niitä ei ikinä kuole siihen. Mut ne kaikki oli aivan siis, aivan kuolemassa. On ne kaikki muut oikeesti tuolla, että ne ei ammu meidän takkaansa sinne. Toivottavasti ne ei tiimaa vaan. No Juha, niin. Tuolla meidän takana on stormi. Mä oon niin mietin, että eikä noi tiimaa tuolla. Kaikki nyt yks päähä, tuota. Hyvä, mennään Juha alemmas. Hyvä. Tuonne, nyt ne puskee, nyt ne puskee. Laittaa. Joo. Pati puutanto. Täällä me vaan skarrilla. Vaikka! Hyvä! Alueelle pitää sieltä. Rakennetaan ehkä seinä tohon, niin ne ei ihan ruppe. Joo! Hittan vitosta! Hyvä! Hei, onko povin kutia kenelläkään? Mulla on! On! Tää on oikeesti tärkeetä! Tää on ihan järkyttävän tärkeetä! No, anna Juha ensin, mulla on minä annan. Mulla on nyt pullilla, ottakaa nuo varjolla. Ottakaa ne kantoon niin, että pystytte antaa mulle sitten. Joo. Melkein povitin tonne. Vitosta. Meidän pitää lähteä tuonne ennen kuin ne saa meitä. Ihan älyttömästi vitosta. Mä pitää mennä tuonne. Pitääkö ne lähteä noin puskee? No varmaan aika lailla joo. Koska uskon, ne on siinä ihan alueen reunalla. Me ei oikein pystytä muuta. Mennään hiljaa näitä portata ylöspäin. Hiljaa? No en mä kyllä kyykyssä menee.
silloin ne varsinkin ampuu meitä, jos me kyykyssä mennään. Niin, mutta kun tässä on meidän yläpuolelle puljettu. Mm. No, kun mennään sitten kyykyssä. Tossa on. Te joo, näkivät. 60%. Juha hiilaa. Ja mäkin hiilän. Ei hitsi, mun pitää rakentaa jollain muulla. Hiilatkaa. Stinkki pupia. Mun lovi. Pitääkää, tulkaa auttaa. No missä sä olet, jota erittää? Osaan minä itekin. Täällä lähti puskee. Hiilaaville. Ja Juha myös. Älä lähde puskee. Älä lähde yksin. Mä tulee tänne. Joo, mutta älä lähde yksin puskee niitä. Missä niitä on? Mä tässä hittasin taas vitosta paljon. Hyvä. Vitosta. Hitto vitosta. Joo, tässä on mun luona, tässä mun luona. Joo. Tässä on mununkin luona on vihu. Mä pidän tiputtaa ton. Mä pidän medaarin tässä. Joo, mä pidän tiputtaa tän yhden. En saanu. Samppu, mä tuun sinne. Tää stormi hittaa jo kymppiä, hemmetti. Älä Ville, mene stormiin. Ei hitto, tää stormi tulee. Tää on niin nopee tää stormi! Miksi tää stormi pitää olla näin nopee? Tää on 3v3. Ei! Takkona! Ei tää kuidaa! Joo, mä kuolin. Juu, tää ei kuidaa nyt. Yes. Yes! Se on muuten... Te ootte... Te vastaa yks! Yes! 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 Helppoa! Yes! Yes! Oi! Easy! 14 pistettä, oi! Ja easy victory. Kiitos, kun katsoitte ja muistakaa teillä kanavaa, että katsokaa videosta. Ja se oli Eeve tässä, moro!